Joo. Oh. Oh. Oletko käynyt pelaavia futista? Ootteko käynyt jo? Ollaan. Tänä vuonna. Mennäänkö me siis huomenna pelaa siihen samaan paikkaan mihin? Joo, siis varmaan siihen Käpylään siihen. Se on varmaan sen kaukaloon. Joo. Jotain Pasilaahan se varsinaisesti on. No Pasilaa joo. Se oli tosi hyvät pelit silloin, kun... Koska se oli? Se oli varmaan joskus marraskuussa, kun me oltiin siellä. Silloin oli paljon porukkaa. Joo, no... Saa nähdä, ketkä kaikki nyt huomenna sitten tulee. Pitäis tulla hyvät pelit. Kun meitä on varmasti ainakin 6. Nyt pitäis tulla... Niitä on poromeita tämmöset ei ole jaksanut vastaan viestiä. Onko Ile liikkunut täällä päin laisinkaan? Mitä onko? Onko Ile liikkunut täällä? Ile liikkunut? Laisinkaan? Mä en tiedä Ilestä. Kun sehän nyt seilaa myrskyisillä merillä tai jotain. Joo. Oot kyllä sitäkin joskus tässä nähnyt. Tai mä nyt ihan vähän aikaa. Kyllä siinäkin silloin tälle törmää vielä Helsingissä. Joo. Heti kierroksen jälkeen. Niiskö tulee kierros täyteen vai mitä? Joo, kato, ihan just. Se sanoo.